Tervetuloa kuuntelemaan Mehiläisen pisto-podcastia. Mun nimeni on Antti Miettinen, toimin Mehiläisessä liiketoimintajohtajana vastaan Mehiläisessä työelämän palveluista. Mulla on tänään vieraana täällä DNA:n henkilöstöjohtaja Marko Rissanen ja tänään keskustellaan aiheesta uupumus ja keinoista siitä selviytymisessä. Tervetuloa Marko. Kiva, että pääsit paikalle. Mä lähden alkuun liikkeelle vähän erilaisella kysymyksellä. Mikä tekee sut juuri tänään iloiseksi? No varmaan jos työn näkökulmasta katsotaan, niin meillä on valtava projekti ollut, eli uusi HR-järjestelmän käyttöönotto. Ja se on nyt käytännössä tämän viikon HR:n käytössä ja ensi viikolla sitten koko organisaatio, niin se on pitkä projekti ja tiimi on tehnyt upeata työtä, niin totta kai se on iso onnistuminen. Ehkä henkilökohtaisella oman elämän puolella niin en sanoisi, että pitäisi semmoista varmaan highlightti, mutta ehkä on semmoinen, että molemmat tyttäret ovat nyt täysi-ikäisiä ja tietyllä tavalla uusi elämänvaihe ja saa katsoa sitä itsenäistymisprosessia tässä jatkuvasti myös haasteiden kautta, niin se on tietenkin yksi iloa tuottava aihe, että ollaan taas uudessa vaiheessa. Kiva kuulla. Helppo samaistua itsekin, että tuollaisia noin samanikäisiä tyttäriä kotona, niin se tuo hyvää tasapainoa sitten aina näille työasioille. Jos lähdetään puhumaan sitten tästä uupumuksesta ja sun henkilökohtaisista kokemuksista siihen liittyen, niin minkälaiset asiat, jos kelataan taaksepäin, niin sun mielestä on vaikuttanut siellä taustalla ympärillä? Tämä on monimuotoinen asia ja hyvin yksilöllinen asia, mutta mitä sä itse koet, että mitkä siellä on sellaisia taustalla olevia tekijöitä, jotka johti sun kohdalla siihen uupumustilanteeseen? Joo, siis siitä on jo aikaa tietenkin, mutta tämä itse todettiin työuupumus vuonna 2009 lopussa, mutta ei voi sanoa, että se oli lyhyt prosessi. Eli käytännössä se on kulkenut osittain mun tähän päiväänkin asti oppien kautta, mutta myös matkan varrella on tullut uusia asioita. Mutta tosiaan 2009 todettiin vakava työuupumus, ja mä koen, että työuupumus on väärä sana ainakin minun kohdalla, koska me ollaan kokonaisvaltaisia, meihin vaikuttaa. Ja kyllä mulla se oli se, että se vapaa-aika, perhe-elämä, nuoret lapset, myös parisuhteissa haasteita ja sitten suuri työmäärä. Eli se kokonaisuus oli oikeastaan, joka vaikutti siihen varmasti, että ajaudui siihen tilanteeseen. Ja mä oon aina sanonut, että jos töissä olisi ollut kaikki helppoa, niin se olisi tukenut kotona tai kun mun sen aikainen esimies sanoi hyvin, että koti on turvasatama. Jos siellä on asiat hyvin, se tukee työelämää. Mutta sitten jos kaikki seinät alkaa tietyllä tavalla kaatumaan päälle, niin mä väitän, että se oli minun osalta se, mikä ajoi siihen tilanteeseen. Että siinä ei ollut yhtä tekijää, ja sen takia minun kohdalla työuupumus on ehkä väärä sana. Se on se kokonaisuus. Me ollaan kokonaisvaltaisia kuitenkin näiden asioiden osalta. Kyllä. Ja minkälaiset asiat sitten alkoi olla sellaisia, että sä itse koit, että nyt ei kaikki ole hyvin? Mitkä oli semmoisia ensioireita tai missä sä itse koit, että nyt tarvitsisi asialle alkaa tehdä jotain? No varmasti siinä oli, siis hauskinta on tietenkin se, että en mä itse myöntänyt missään vaiheessa tai ainakaan siinä alkumatkalla sitä tilannetta. Ja mulla tuli erilaisia oireita, että mä muistan, että ensimmäinen taisi olla se, että mulla tuli hengitysvaikeuksia. No mä hakeudin työterveyshuoltoon ja tutkittiin, onko se närästyksestä tai onko jotain muuta vikaa. Ei löydetty mitään oikein syytä. Sitten seuraavaksi tuli alavatsakipuja. Siinä meni aina tietty aika, kuukausi, 2 tai jotain. Tuli erilaisia vaivoja, tutkittiin, ei löytynyt mitään. Ja sitten kolmas tuli, mä en nähnyt välillä, pystynyt kohdentaa vaikka teksti-TVtä siihen aikaan, ehkä enemmän käytin, niin se, että näössä oli jotain ja tutkittiin, mietittiin, onko sokeriarvot, tehtiin testejä ja siis alkoi syntyä erilaisia oireita ja väittäisin, että tämä kesti noin 9 kuukautta kokonaisuudessaan tämä matka, kunnes kesällä muistan ikuisesti, me tultiin ulkomaan lomalta puolison kanssa, laskeuduttiin Suomeen lauantai-päivänä, niin sinä päivänä mulla alkoi päänsärky. Ja se päänsärky ei loppunut. Eli mä menin sitten lääkäriin seuraavalla viikolla
Ja siinä lääkäri alkoi yhdistelemään tätä mun historiaa ja taustoja. Tietenkin tutkittiin myös siihen päänsärkyyn liittyvät asiat, mutta siinä oikeastaan se sulkeutui se kokonaisuus, että nyt on liian monenlaista oiretta, mistä ei löydy sitten niin kuin konkreettisia syitä. Ja käytännössä näillä oireilla ja tämän yhteenvedon kautta niin kävi niin, että mä jäin 2-3 kuukauden sairaslomalle välittömästi. Ja siinä sitten lähdin niin kuin psykologin kanssa keskustelemaan, niin kuin oma polku alkoi siitä sitten eteenpäin. No miten tähän asiaan suhtauduttiin? Tai jos ajatellaan vielä tuota alkuhetkeä, että itse alkoi sinulta olla fyysisiä oireita ja näin, mutta miten siellä työpaikalla, jos ajattelet omaa silloista esihenkilöä tai kollegoita, niin oliko sieltä mitään sellaista, että joku olisi alkanut sanoa, että Marko nyt menee liian lujaa tai kaikki ei ole hyvin? Joo, siis se on selvä. Mä tein aivan liian pitkiä työpäiviä, mutta se oli oma valinta, eli mä pystyin oman roolin kautta kyllä vaikuttaa siihen. Eli mähän koin olevani kaikki voipa, pystyn mihin vaan, oli se työmäärä tai mikä vaan. Ja totta kai myös se oli uran vaihe. Mä olin ollut vasta niin kuin tietysti tässäkin roolissa 1-2 vuoden vasta siinä vaiheessa. Mutta mun on niin kuin helppo siinä suhteessa katsoa peiliin, että mun esimies, sen aikainen toimitusjohtaja, hän sanoi mulle suoraan, Marko, että kaikki ei ole kunnossa. Eli ympäristö alkoi näkemään ne oireet, he puuttu siihen, he kannusti myös niin kuin menemään työterveyshuoltoon, mutta mä olin itse ehkä se ongelma siinä sen takia, että mä olin jälkeenpäin miettinyt, mä olen todella ylpeä, että ne huomattiin ympäristönäkin ne oireet, mutta mä itse jotenkin ajattelin aina uutta etappia. Kohta tulee joululoma, kohta tulee kesäloma. Niin mä yritin aina tsempata siihen pisteeseen, että kyllä mä selviin tästä. Se oli myös iso liiketoimintajärjestelyvaihe, eli siellä oli monta projektia käynnissä. Mutta jotenkin mä aina mietin, että nyt tulee loma ja sitten mä huilin. Mutta kun se ongelma on siinä, että ei lomaa tehty, että me palaudutaan, vaan me levätään, me energiaa kasataan, niin mä ajattelin sen siihen aikaan hyvin väärin. Kyllä, ja samahan se on niin kuin työprojekteissa ja muuta, että sitä niin kuin ihmisen mieli toimii helposti niin, että kun tämä on ohi, niin sitten on helpompaa, mutta sitten tosiasiallisesti, sit kun se on ohi, sitten on jotain muuta, että sellaista hetkeä ei aidosti tulekaan, ellei siihen lähde sitten puuttumaan. Kyllä, ja kyllä mä oon pakko sanoa, että tiimikin myös reagoi. Se ei ollut esimies, vaan se ympäristö huomasi minun tilanteen, mutta mä en hyväksynyt sitä oikeastaan. Mä näin aina, että tämä on tehtävä, tämä projekti, tämä on saavutettava, että ympäristö teki voitavansa, yritti tukea, ohjata, mutta mä en vaan hyväksynyt sitä. Mutta niin kuin sanoin, niin oli väärä ajatus, että sitten kun loma tulee, niin mä lepään. Koit sä kuitenkin siinä aikana silloin kun ennen kuin jäit sitten sairauspoissaololle ja sait tämän diagnoosin, niin koitko sä kuitenkin nauttivasi siitä työstä, että sulla oli semmoinen työnimu edelleen jäljellä, mutta alkoi sitten nämä fyysiset oireet niin kuin hälytellä, että... No kyllähän mä varmaan tunnistin sen tietyllä tavalla, eli ei se työn imu. Mulla on semmoinen, mä jälkeenpäin yritin niin kuin hakea niitä oppeja, että mitä mä opin tästä ja mitä mun pitää tehdä toisin, niin kyllä se viimeinen 5,5 vuotta oli jo aika sumussa, eli se on pakko myöntää, mutta mä niin kuin, totta kai se on ehkä sitä tunnollisuutta myös, että haluaa aina, että asiat hoidetaan hyvin, me menestytään, niin se ohjasi enemmän. En mä voi sanoa, että siinä vaiheessa enää oli työn imua, vaan enemmän mun velvollisuus, mun on saatava nämä asiat kuntoon. Että. Kyllä. No miten sä itse koit sit sen hetken, kun tulit sieltä lomalta ja sit hakeuduit ammattilaisten hoitoon ja sait sitten sen diagnoosin ja käynnistyi hoito ja poissaolo, niin miltä se tuntui jäädä pois töistä? No se oli pelottavaa. Siis siinä oli monta huolenaihetta siihen hetkeen, eli hoituuko asiat, eli taas tuli se vähän jopa se tunnollisuus, miten siellä pärjätään. Sieltä tuli niin kuin mielenkiintoisia pelkoja, että olenko mä enää osa tätä organisaatiota, jos mulla tulee pitkä poissaolo. Silloin kun mulla oli eka tapaaminen psykologin kanssa, niin hän yleisesti sanoi, että nämä on, niin kuin totesitkin alkuun, nämä on yksilöllisiä ja mikä se prosessi aina on, mutta kun mulle sanotaan, että tämä voi kestää vuoden, että se synnytti erilaisia pelkoja siitä myös, että onko mulla enää paikkaa edes organisaatiossa, olenko minä tarpeellinen. Ja mä voin niin kuin samaistua tässä moniin, jotka käy tämmöisiä haasteellisia niin kuin prosesseja läpi, mutta siellä oli monen tasoisia niitä. Tulenko kuntoon? Mitä tämä vaikuttaa? Että hyvin eritasoisia ajatuksia herätti siinä hetkessä. Että.
No miten näistä asioista sitten sä pääsit yli? Jos ajatellaan, että se toipuminen voi käynnistyä, niin pitäisi alkaa, niin sait sä jonkinlaista tukea sieltä organisaation puolelta tai esihenkilöltä, että miten näistä pääsee yli ja pääsee siihen seuraavaan vaiheeseen, että pystyy alkaa palautua ja toipumaan. Joo. Siis siinähän on monta asiaa, mitä tehtiin omalta osalta niin kuin työn näkökulmasta, niin mulle tärkeää, että mulle annettiin täys rauha. Eli se viesti sieltä, hei, nyt sun aika, nyt sä keskityt itseesi. Eli se oli niin kuin se ykkösasia, että älä mieti näitä, me hoidetaan nämä ja me odotetaan, että sä palaat töihin. Se oli niin kuin varmasti se tärkeä viesti niin kuin sen työnteon näkökulmasta. Haasteellisia on sitten lähteä niin kuin tekemään sitä omaa, että miten sä korjaat sitä omaa maailmaa, ja siinähän oli mielettömän tärkeässä roolissa tietenkin psykologi. Että mietittiin niitä keinoja. Mä loin niin kuin oman rakenteen päiviin, mä lähdin aamulla kävelylenkille, aloin nauttia vähän eri asioista, mutta se on tosiaan, että se päänsärky kesti kuukauden. Mulla oli jatkuva päänsärky. Et siinä meni noin kuukausi, että se laukesi niin kuin se itse oire, yksi mikä syntyi siitä tilanteesta. Mutta mä loin rutiinit, mä en miettinyt töitä, mä keskityin itseeni ja vaan nostin sitä omaa niin kuin kuntoa ja mielen niin kuin tasoa, että miten mä voin paremmin. Ja mä loin oikeastaan semmoisen vähän ehkä liian ylätasofilosofian tässä 2009-2015, että mikä pitäisi ohjaa minua, niin mä loin semmoisen teeman, että ole onnellinen. Ja silloin kun tekee elämässä valintoja, niin mikä tukee tätä? Eli sitä yritti löytää niin kuin aina, että teenkö mä oikeat valintoja, olenko mä tyytyväinen tähän, on se työ, parisuhde, ystävät tai mikä vaan osa-alue. Sitä yritti löytää tämmöisiä. Mutta itse pääkysymys, niin mun mielestä työnantajan tehtävä on tehdä rauha, sä keskityt itseesi ja tukea sitä. Tämän prosessin jälkeen niin myös työnantaja tuki minua. Mulla oli niin kuin oma coachi. Mä jatkoin sitten työhön paluun jälkeen, käytiin eri osa-alueita läpi ja miten mä niin kuin pystyn paremmin hallitsemaan. Eli siis ei siinä ole mitään hävettävää. Me tarvitaan erilaista tukea, apua ja siihen hetkeen se oli hyvä. Et siinä on niin kuin kaksi puolta. Työnantajan rooli, joka antaa rauhan, vahvan viestin, hei me kaivataan, odotetaan sua, keskity itseesi. Ja sitten toinen puoli, mitä mä henkilökohtaisella tasolla teen ja millä toimenpiteillä mä niin kuin pääsen tästä eteenpäin. Kyllä. Ja toihan on se niin kuin todella tärkeä asia, jos ajatellaan sitä työyhteisöä ja esihenkilöalaissuhdetta, että siinä on se luottamus olemassa. Ja se selvästikin on ollut jo ennenkin tätä, ennen kuin jäit sairaspoissaololle, mutta myös sen aikana tavallaan tulee se fiilis siitä, että voi luottaa siihen, että ne oli se sun tukena siellä, ne toivoo sitä, että sä nyt hoidat ensin itsesi kuntoon, mieti sen jälkeen vasta näitä työasioita. Niin jos ei taas tällaista tunnetta ole, niin siinä voi varmasti kestää aika pitkääkin siitä irtautumisesta työstä. Ja koska useinhan on niin, että just hyvin tavoitteelliset, tunnolliset ihmiset, jotka on omistautunut työlleen, niin ajautuu myös sitten tällaiseen tilanteeseen, jossa sitten uhraa itsensä tavallaan liian pitkälle sitten sen työn eteen. Kyllä, ja niin kuin yksi oppi siitä on ollut varmasti se, niin kuin, että ei meidän se semmoinen suorittaminen ei ole se meidän asia. Meillä pitää olla aikaa ajattelulle, että jos me tehdään vain pitkiä päiviä ja sitä tasapainoa ei ole, totta kai projekteissa, me vedetään projekteja, sitten pitäisi palautua, mutta semmoinen niin kuin arki ei pidä olla suorittamista. Meillä pitää olla aikaa niin kuin ajattelulle ja tehdä asioita. Mä ajauduin aika suorittamiseen. Se oli varmaan yksi keskeinen oppi siinä. Tämä on varmasti yksi sellainen asia, mitä nyt tässä korona-aikanakin ollaan paljon keskusteltu mediassa ja meidän asiakkaiden kanssa myös, ja varmaan jokainen meistä itsekin vähän sitä kokee, että tämä tämmöinen Teams-rumba ja päivät täyttynyt kalenteriaika täysin palaverista toiseen siirtymiselle, kaikki ne väljyydet on hävinnyt sieltä, niin tähän pahimmillaan ajaa sellaiseen moodiin, että ihmiset vaan suorittaa ne päivät, selviytyy niistä päivistä, ei ole enää aikaa sit oikeasti ideoida uusia asioita, ja varsinkin sitten niin kuin johtotehtävissä olevilla, niin sitä huokoisuutta pitäisi olla siellä kalenterissa, että toisaalta pystyy huolehtimaan itsestään, mutta myös se esihenkilön rooli sitten, että pystyy huomioimaan niiden tiimiläisten niin kuin hyvinvointia ja tukemaan niitä, niin tälle pitää olla tilaa. Miten sä itse olet nyt sitten lähtenyt, jos ajatellaan ton prosessin jälkeen, niin tuossa juteltiin aiemmin, että
että sä oot tehnyt muutoksia ja kokenut, niin kuin, että elämä ei ole enää palannut ja työelämä siihen, mitä se oli ennen tätä. Niin minkälaisia asioita siellä on nyt jäänyt pysyväksi? Niin, jos me puhutaan puhtaasti siitä mun prosessin jälkeisestä ajasta, niin siis mä väitän, että niin ikävää kuin se onkin, niin se osuu oikeaan ihmiseen, eli minun rooliin. Mä puhun enemmänkin, että mä en toivo, että kukaan käy sitä prosessia läpi. Ja mä oon varmaan saanut valtavia oppia siitä, että mä myös kehitän sitä maailmaa ja kulttuuria ja tapaa tehdä töitä tiettyyn suuntaan. Ja nämä opit on yksi asia siellä taustalla. Enkä ole varmasti onnistunut vieläkään. Se on ihan kun puhutaan isosta organisaatiosta. Mutta se, että työ on vain osa elämää, se on niin kuin yksi teema, mitä mä paljon käytän, koska kun meillä on hyvä tasapaino työn ja vapaa-ajan osalta, niin me voidaan paremmin, me jaksetaan paremmin. Me ollaan myös tuottavampia silloin, eli ei olla vain suorittajia. Eli miten me hallitaan tätä, ja korona-aika on ollut loistava esimerkki, niin kuin sanoit, että me ajauduttiin palaveriputkiin ja sitten ohjaa jopa sitä muuta työtä iltaan, ja ei se ole se, mitä halutaan. Eli miten me tauotetaan, miten me tehdään niin kuin taukoja päivälle, miten sitä aikaa ajattelulle, sehän johtaa paljon niin kuin siihen, että ihan perusasioihin, miten me kohdataan, miten asioita hoidetaan, mitkä meidän palaverikäytännöt on, miten me työn tauotusta tehdään, mutta se yksilöllä on tässä nykymaailmassa valtava vastuu. Yksi sellainen työelämän taito, mitä varmasti niin kuin yksi keskeisimpi on itsensä johtaminen, ja se tulee korostumaan tässä uudessa maailmassa, ja on korostunut jo. Mutta ehkä vielä niitä konkreettisia asioita, niin mä teen pieniä juttuja. Mä teen aina puolen vuoden kalenterisuunnitelman. Mä varaan 1 päivän viikosta itselleni. Ja silloin mä voin ottaa aikaa ajattelulle enemmän tehdä. Okei, välillä sitä aikaa joutuu myymään pois, mutta se on aina... Eli sieltä ihan niin kuin arkikaan maanantai, perjantai, välillä niin yksi päivä. Itselle, se voi olla tiistai, se voi olla tietenkin tietyt foorumit ohjaa, mutta mä tein hyvin tämmöisiä pieniä juttuja, että mä varmistan sitä, että se voi olla vaikka tämän tyyppinen, että mä varaan itselle aikaa, että mä pystyn keskittyä tiettyihin asioihin, että mä en ole siinä, että työt ohjautuu niin vahvasti iltaan. No sitten tietenkin käänteinen puoli, että pystytäänkö me jokainen oma roolissa tekemään sitä. Minä pystyn, mutta se, että me ei aina pystytä tähän. Mutta keskeistä on niin kuin löytää konkreettisia keinoja. Liikunta on todella tärkeä ja mua harmittaa, että mä en ole korona-aikana valitettavasti riittävästi ehtinyt sitä tekemään, mutta pieniä juttuja, mutta sitten palataan siihen ylätasolle. Se keskeisin oppi on se, että jos me uskallettaisiin puhua, me uskallettaisiin, niin kuin mä sanoin, mä olin aika itsepäinen, että mä en hyväksynyt sitä tilannetta, mutta mä itse toivon ja haluan ainakin rakentaa maailmaa, jossa meillä on eri kanavia. Mun mielestä työterveyshuolto on ihan ehdoton tässä. Se pitää olla, miten me luodaan matalan kynnyksen mahdollisuuksia tuoda asioita, ja mä aina sanon, että mulla on ihan sama on se luottamusmies, työsuojeluvaltuutettu, esimies, HR, työsuojelu, kunhan me löydetään kanavia, että me saadaan tukea ja apua. Ja työyhteisössä kannustetaan siihen, että aidosti niin kuin rohkaistaan puhumaan niistä asioista. Että meillä on erilaisia haasteita, me pidetään niitä vähän liikaa sisällä, mutta miten me löydettäisiin ne kanavat ja saataisiin tukea ja apua. Nyt syntynyt mun mielestä virtuaaliset palvelut auttaa aika paljon nykyhetkessä korona-aika. Saadaan erilaista myös palvelutuotantoa, että sä kohtaatkin netin yli, sä voit vapaa-aikana saada apua eri aiheisiin. Kyllä. On se sitten työterveyshuollon palveluiden tai muun palvelutuotannon kautta. Keinoja on monenlaisia. Kyllä. No miten teillä niin organisaatioissa, ajattelen, että henkilöstöjohtajana ollut pitkään teillä, niin onko tuossa tapahtunut muutosta organisaatiossa, että se olisi muuttunut avoimempaan suuntaan näiden asioiden suhteen ja esimiestyö? On. Siis mä oikeastaan varmaan, niin kuin mikä on ohjannut sitä, niin se kulttuuri on se iso sana, eli minkälaista kulttuuria halutaan, ja totta kai voidaan olla parempia monessa asiassa, mutta jos mä mietin vaikka meidän niin kuin kulttuurin peruskiviä, niin me ollaan rakennettu siihen, että joustava tapa tehdä työtä, vapaus valita, työn ja vapaa-ajan yhteensovittaminen, viihtyisä ympäristö, no nyt korona-aikana toimistot ei ole niin suuressa roolissa ollut, ja 3. on avoin vuorovaikutteinen yhteistyö, eli ihan jo arjen työn tekemisen näkökulmasta, että miten me kehitetään, kuunnellaan ihmisiä, se viisaus asuu meidän ihmisissä. Eli kyllä se niin kuin sinne kulttuurin perustaan on rakennettu, mutta niin kuin sanoin, niin johtaminen on ihan keskeisiä asioita siinä. On se sitten itsensä johtaminen tai johtaminen niin kuin yritystasolla, ja kyllä mä niin kuin uskon siihen, että se on semmoista yksilöt huomioivaa johtamista. Ne pehmeät arvot pitää olla
ihmiset, yksilölliset tarpeet huomioivaa. Nykytyöelämässä jopa niin työnantajahan pystyy ottaa aika isomman roolin, kun mennään 20 vuotta, 30 vuotta taaksepäin, oli vapaa-aika ja työelämä. Mutta kun työ on vapautunut ja se työajatkin loiskuu vähän niin kuin vapaa-ajan puolelle, niin me pystytään ottaa isompi rooli joustavuuden näkökulmasta, saman aikaan meidän hallittava työmääriä. Mutta johtamisen niin kuin peruspehmeät arvot, että kunnioitetaan yksilöä, yksilöt on voimavara, johdetaan yksilöitä, tunnetaan heidät. Ja sitten ne ehkä kovat arvot voi olla, että meidän pitää saavuttaa tuloksia. Kyllä. Ne ei niin kuin sodi millään tavalla toisiaan vastaan. Kyllä. Se on juuri näin. Ja varmasti jos ajatellaan myös tutkittu paljon nyt työelämään tulevia nuoria ja muuta, mitä he arvostaa, niin siellä on tosi paljon nousee esiin tällaista empatiaa ja sellaista aidosti inhimillistä niin kuin johtamiskulttuuria, että ehkä ne kovat semmoiset johtamiskäytänteet ja muut, niin onneksi on jäämässä taka-alalle. Se ei tarkoita, etteikö yrityksen pitäisi olla tavoitteet selkeät. Se on myös yksi tärkeä osa sitä ihmisen hyvinvointia, että tietää mitä odotetaan, mutta että jollain lailla sitten sen esihenkilön täytyisi olla tukena, että on tarvittaessa käytettävissä, että hän voi saavuttaa ne tavoitteet, eikä sitten taas niin kuin managerata niitä hengitetä niskassa ja seurata sitä, että miten tekee niitä itsessään, että niinhän ne ihmiset kehittyy parhaimmillaan. Tämä on varmasti iso muutos, mitä tässä käydään läpi ja myös sit osaltaan vaikuttaa näihin niin kuin asioihin, mitä tästä tänään puhutaan. Kyllä, ja mä jotenkin korona-aika yleisesti vielä vähän aiheen ohi, niin mä oon uskonut koko ajan, että tämä rakentaa vain parempaa työelämää, kun me päästään siihen pisteeseen, että se hybridi on taas arkea. Siis tähän on vaan mahdollisuus. Me ollaan otettu loikka työn vapauttamisessa läpi organisaatio, kunhan hyödynnetään ne opit. Se on yksi niin kuin keskeisiä autonomia ja motivaation tekijä, että miten mä saan itse päättää. Ja sitten samaan aikaan meidän hallittava sitä työkuormaa. Ja siinä on yksilön vastuu ja organisaatio esihenkilöiden vastuu. Mutta mä näen, että tämä on vaan mahdollisuuksia, tämä mikä muutos nyt, negatiivinen asia, mikä tapahtui, niin on myös mahdollisuus parempaan työelämään. Kyllä. No, minkälaisia vinkkejä sä antaisit? Tätä podcastia kuuntelee moni henkilöstöjohtaja, sun kollega muissa yrityksissä, niin minkälaisia asioita, jos laitat niin kuin sen työhatun päähän ja mietit koko organisaation kannalta sen oman kokemuksesi kautta, niin minkälaisia niin kuin asioita sä nostaisit sellaisia, mihin sä niin kuin kiinnittäisit, mitkä on niin kuin ihan tärkeimmät asiat, joita pitäisi laittaa kuntoon tai kiinnittää huomiota siinä organisaatiossa? Niin. Mä rakastan kulttuurista puhumista, se on joku lempiaihe aina ja sehän muodostuu, se on tapa tehdä asioita ja toimia ja mä väitän, niin jos mä otan oman roolin hatun puhtaasti päähän, niin se liittyy siihen, että minkälaista johtamiskulttuuria me rakennetaan. Rakennetaanko me semmoista avoista, kannustetaan ihmisiä niin kuin puhumaan rohkeasti myös, tarjotaan niitä kanavia ja keinoja, että semmoinen matala kynnys aidosti on aina olemassa, että mä pystyn nostamaan näitä asioita ja niitä tahoja on erilaisia. Että mun mielestä se on varmaan niin kuin ihan keskeinen johtamisen näkökulmasta. Kunnioitetaan yksilöitä, arvostetaan, että se on se menestystekijä, niin meidän ihmiset siellä taustalla. Ja se ei poissulje sitä, että meidän pitää saavuttaa ne tavoitteet. Mutta tämä on myös kilpailutekijä. Se, että me aidosti pystytään rakentamaan semmoinen maailma, jossa arvostetaan ihmisiä. Mutta mä nostaisin ehkä noista sen keskeisimmän, että miten me rakennetaan maailma, koska ei kaikki halua puhua asioista, eikä uskalla. Että enemmän sitä rohkeutta ja avoimuutta siihen ja eri kanavien tarjoamista ja tuen saamista. Kyllä. Ja sitten on se yhteisö, että miten me rakennetaan kulttuuri, että me uskalletaan reagoida myös kollegan, että mä alan huomaa niitä signaaleja tai merkkejä, mitkä toimintamallit niissä on. Kyllä. Ja näinhän se usein on, että on tietysti hyvin erilaisia työtehtäviä ja työtä, mitä tehdään, mutta aika usein on niin, että tavallaan tällaiset niin kuin ensimmäiset signaalit siitä, että kaikki ei ole hyvin sen jaksamisen kanssa, niin kollegathan ne havaitsee. Kyllä. Että välttämättä siinä se esihenkilö ei päivittäin edes näe. Monessakin työtä voi olla joskus mennä viikkojakin joissain tapauksissa, että ei pysty sitä niin kuin, muutosta esimerkiksi huomaamaan, mitä siinä niin kuin työssä käyttäytymisessä tapahtuu. Kyllä. Jolloin niin kuin vähän sellainen, että pidetään kollegasta huolta, niin toi on tosi tärkeä asia. Ja onhan meillä myös jo joitain esimerkkejä sellaisistakin työyhteisöistä, jossa ei ole edes esihenkilöitä. Kyllä. Se on sitten mielenkiintoista nähdä pitkässä juoksussa, että mihin se johtaa, kun organisaatiot kasvaa ja muuta. Mutta
se kollega tuki ja niin niiden tulosten saavuttamisessa, mutta myös sen niin kuin hyvinvoinnin ylläpitämisessä ja havaitsemisessa. Ja vähän niin kuin jos rakennustyömaalla kiinnitetään huomioon siihen, että kollegalla on kypärä päässä, niin kiinnitettäisiin huomioon siihen, että millä niin kuin vireystilalla hän tulee töihin. Joo. Ja alettaisiin kiinnittää sellaisia asioita huomioon. Niin nämä on itse asiassa just sitä kulttuuriasiaa ja sitä, jota on niin kuin vaikea kaataa ulkoa, että tehkää se näin vaan se syntyy, jos on syntyäkseen siellä. Kyllä. Mutta tulee paljon esimerkkejä kautta. Tämä just, että niin kuin, olet hyvä esimerkki siitä, että niin kuin johtavassa asemassa oleva henkilö kertoo omista kokemuksistaan ja sen kautta tavallaan tuota niin kuin arkipäiväiseksi puhua, eikä tässä ole enää mitään sellaista häpeiltävää tai piiloteltavaa asiaa. Että tämä on siinä, missä että jos jollain niin kuin menee polvi alkaa menettää selkä niin enemmänhän nykypäivänä kuitenkin työtä tehdään niin kuin kognitiivisilla taidoilla ja aivoilla ja muuta, ja niiden hyvinvointihan tässä on se kaiken A ja O, että se muukin kroppa toimii, kyllä. Ja ihminen voi hyvin. Niin, ja ei meidän tarvitse olla superihmisiä. Tästä puhuttiin lyhyesti ennen, niin meidän ei tarvitse olla superihmisiä. Myös taas palataan kulttuuriin, hyväksytään, että me ei olla täydellisiä, me epäonnistutaan, ja se on niin kuin toinen puoli tässä, että me ollaan inhimillisiä yksilöitä kaikki. Ja sitten on toinen puoli, että mä ymmärrän, että kaikki ei halua myöskään puhua, ja sitä pitää kunnioittaa, ei sitä pakottamalla tule, mutta silloin on niitä eri kanavia. Mutta upeimmassa tilanteessa niin on rohkeus löytää ne oikeat kanavat, saada tukea, ja varsinkin tässä virtuaalisessa maailmassa, niin kyse esihenkilöiden rooli vaan korostuu. Vaikka mä painotan sitä itsensä johtamisen merkitystä ja tärkeyttä, niin esihenkilöiden kyky tunnistaa, kollegoiden kyky tunnistaa, kun me ei ollakaan fyysisesti enää niin paljon läsnä. Juuri näin. Hei, kiitos tosi paljon, Marko, tästä keskustelutuokiosta ja kiitos kuulijoille myös ja erittäin tärkeä aihe ja jatketaan tämän parissa keskustelua varmaan ja toimia ennen kaikkea työpaikoilla sitten yhdessä myös työterveyshuollon kanssa jatkossakin. Kiitos paljon. Kiitoksia.